Eli yritys on 3D Formtech ja ollaan teollisuuden 3D-tulostuspalvelu. Tuotetaan 3D-tulosteita teollisuustason laitteistolla ja käytetään sitten sertifioituja materiaaleja hyväksi ja noudatetaan näitä teollisuusstandardeja. Ollaan aikoinaan yrityksen perustamisvaiheessa, ollaan eka kerran ollaan kuultu ELY-keskuksen tuista ja sen jälkeen ollaan selvitelty niitä suoraan ELY-keskuksen kautta. Ja silloin päädyttiin ensimmäiseen hankkeeseen, jonka jälkeen sitten ELY-keskus on jäänyt meille niin kuin tavallaan yhdeksi tärkeäksi osapuoleksi tähän meidän koko kehityskaaren aikana niin kuin nykypäivään asti. Rahoituksella ollaan pääasiassa, me ollaan käytetty niitä suoriin investointeihin, eli me ollaan laitteistot on erittäin kalliita ja niihin on niin kuin pankin ja muidenkin rahoittajien puolesta tarvittu enemmän osapuolia, niin ELY-keskus on ollut siinä tärkeässä roolissa, että ollaan pystytty perheyrityksenä suorittamaan tämmöiset investoinnit ja kasvamaan yrityksenä myöskin sitten niin kuin markkinoiden mukaan.